Reima, oot ajanut näillä Clarkin uusilla ATF-teloilla nyt vajaa pari vuotta. Minkämoisia kokemuksia on tullut? No me on hommattiin nämä telat sen tähän, että nämä olisi ympärivuotisen käyttö, että ei tarvitsisi olla 2-3 teloja vaiheella. Ja nämä on nyt ehkä markkinoilla, mitä minä olen tavana, niin siltä kärkipiästä tai parrat. Miten sitten talvella lumessa täällä Ilomantsin alueella niin on aika paljon lunta, niin miten nämä toimii ympäri vuoden ja lumessa? No siinä me oltiin toisella sijalla tällä vuonna siinä lumitilanteessa, että kyllä näillä on pärjätty. Miten sitten kevätlumi, suvilumi, niin miten nämä toimii siinä? Se on justiinsa hyvä, kun se purkkattuu tuosta välistä poikki, niin se ei ole voimasiirrolle raskasta. Miten sitten vetovoima tai pito näillä tiloilla, niin miten se toimii? No se on, ajatellaan tuota rengasta vasten se pito, niin nämä sopii olla niin kuin löyhällä. Nämä ei tarvitse olla niin tiukalla, niin se ei ruppe tuo rengas pyörimään tuolla telan sisässä. Ja sitten maaston nähe on tässä niin kuin riittävää pitoa. Hyvä, kiitos.